se. Mä yritän vähän kommentoida sitä esitystä. Ja sitten käyn läpi tämän QE for People-idean, eli ehdottaa kansalaisuusinko hyvin lyhyesti, ennen kuin sitten toi Teppo ja Eetu pääsee sitä vähän paremmin esittelemään. Eli itsekin pakko sanoa, että mä yllätyin tästä Samun esityksestä, että sä et kovinkaan paljon käynyt läpi tässä tavallaan tällaisia niin kuin, sanotaanko euron kannalta kriittisiä hetkiä, eli esimerkiksi tämä, kun Kreikan valtiopäiväkirjat lähti, korko lähti räjähdysmäiseen nousuun ja sitten Euroopan keskuspankki julisti tämän OMT-ohjelman, jolla se käytännössä julisti, että keskuspankki toimii kaikkien eurovaltioiden viimekätisenä takaajana ja käytännössä lopetti tällaisen akuutin eurokriisin siihen paikkaan. Niin tätä ei mainittu tässä esityksessä. Mikä on OMT-ohjelma? Mikä on suomenkielinen nimi? Tämä on englanninkielinen. Outright Monetary Transactions. Joo, eli ei kiistä sen ohjelman merkitystä, joo, todella suurta merkitystä. Se on ollut ratkaiseva tekijä eurokriisin taittamisessa. Siitä on sama. Joo, eli siis mun pointti eli on se, että tämä nykyinen QE tai määrällinen elvyttäminen niin on toiminut siinä mielessä, että tämä euro ei ole hajonnut tämän ohjelman ansiosta. Eli tässä on ollut paljon tällaisia hyviä puolia. Mutta sitten tässä on myös jotenkin ongelmia, ja mä yritän käydä niitä tässä vähän läpi. Eli mä käyn kaikki tästä yksitellen läpi tarkemmin. Eli ensinnäkin tämä inflaatiotavoitteen epäonnistuminen, niin kuin Samu tuossa totesikin, että se aika sitkeästi on ollut siellä alle sen 2%, eli tässä on Suomen inflaatio, ja se on huiteleet vaan tällä hetkellä negatiivisella tasolla, eli deflaatio. Lukemissa. Eli, ja siitä on aika pitkä matka tuonne 2%. Eli tällä QE-ohjelmalla ei selvästikään ole päästy sinne. Se alkoi tämä merkittävä QE-ohjelma 2015, nimenomaan tämä, mikä tuolla ympyröity, ja siitä ei ole juurikaan ollut apua tämän inflaatiotavoitteen kannalta, mikä on Euroopan keskuspankin päätavoite. Toinen, mikä on ongelma tai mikä on tullut oikeastaan vastaan ennemminkin, on tämä nollakorkorajoite. Niin kuin Samu totesi, että korot on hyvin alhaalla ja euriborki on jopa painanut miinuksille 12 kuukauden euribor. Ja eli tavallaan tämä määrällinen elvyttäminen, QE, niin ei enää tätä kautta pysty painamaan korkoja enää alemmas. Korot on jo käytännössä niin minimissä. Sillä ei enää mitään vaikutusta tällaiseen korkopolitiikkaan. Ja tämä nyt on oikeastaan korkopolitiikka aikaisemminkin tullut tuossa vastaan. Eli silloin kun oltiin aika alhaisissa lukemissa, vaikka ei nyt ihan nollassa ollutkaan, mutta nyt ollaan käytännössä ihan nollassa. Jopa vähän negatiivisessa lukemissa. Sitten kolmas ongelma on kysynnän puute. Eli tämä perinteinen vertaus, että narulla ei oikeastaan voi työntää. Se on aika hankalaa. Ja tässä vaikka on tavallaan tällaisia rahoitusoloja helpotettu ja pankkien lainaamista kannustettiin ja tehty se tavallaan helpommaksi kuin ikinä aikaisemmin, niin siitä huolimatta niin kauan kuin ei ole ihmisiä tai yrityksiä, jotka ottaisi lainaa pankista, niin se ei tavallaan tai kokonaiskysyntää kiristä. Ja tästähän nyt on tämä eurokriisi on jatkunut aika monta vuotta. Samu puhuu 7 menetystä vuodesta, muualla Euroopassa taitaa nyt mennä jo vähän paremmin, mutta Suomi edelleen matelee aika pitkälti. Niin kuin tässä näkyy, että nolla kasvun lukemia on täällä aika pitkään ollut. Ja siitähän se näyttää edelleenkin, että nyt on ennustettu 1%, mutta ennusteet on aina ennusteet, että vasta toteutuneita kannattaa mielestä katsoa. Sitten kolmas osakekupla tai se riski, vaikka tässä on verrattu eri maiden osakeindeksejä tai eri pohjoismaiden, Suome on siis tämä, mutta niin kuin tästä nähdään, niin ollaan päästy melkein samoihin lukemiin kuin ennen finanssikriisiä. Eli melkein tuonne 100 näiden QE-ohjelmien myötä. Ja siihen ei mun mielestä ole mitään reaalitaloudellisia perusteita. Että reaalitalous kyntää, samanaikais työttömyys ja osakekurssit on huippulukemissa, niin kyllä siinä jotain ongelmia taloudessa silloin on. Eli se on tavallaan pumpannut jonkun verran osakekurssia ylöspäin. En nyt voi sanoa, että mikä älytön kupla olisi, mutta ainakin se riski on olemassa näissä QE-ohjelmissa. Että tällainen pääsee syntymään. Sitten Suomen valtionvelan korko on painunut hyvin alas. Tässä on historiallinen 60-luvulta eteenpäin, tai oikeastaan 70-luvultahan tuo näyttää olevan Suomen korko. Niin se on aiemmin huijunut jopa
15% nyt ollaan nollassa. Tämä nyt ei itse asiassa ole ongelma, vaan itse asiassa voi olla ihan hyväkin juttu. Eli valtio saa lainata edullisesti, tai itse asiassa tällä hetkellä sijoittajat maksaa Suomen valtiolle, että se lainaisi rahaa. Niin siinä mielessä se kuulostaa aika järjettömältä, että sitä ei lainaisi. Mutta tästä mä pääsenkin siihen, mikä se ongelma on tällä hetkellä, niin se on tietenkin nämä finanssipolitiikan rajoitteet. Eli meillä on EU:n sopimukset, Maastrichtin sopimus ja sitten myöhemmin on tehty tämä finanssipoliittinen sopimus, jotka rajoittaa sitten valtion tällaista elvytysmahdollisuutta. Tai ylipäätään edes lainaamismahdollisuutta. Eli vaikka Suomi ei tekisi yhtään mitään niillä rahoilla, mitä se lainaisi sijoittajilta, pitäisi ne itselleen rikastua sitä kautta, niin sekin on kiellettyä, koska on se olemassa tällaisia sääntöjä, missä ei näin tarkasteltuna oikeastaan yhtään mitään järkeä. Eli mun mielestä toi hypoteekkiyhdistyksen Juhana Proterus, joka on aikaisemmin ollut opiskelijakaveri niin kaupiksessa, niin hän kirjoitti sitä ihan hauskan blogin, että miksi ei Suomen paljon lainaa hauta niitä rahoja maahan ja odota sinne mikään, että ne erääntyy vuonna 2020 käy kaivossa niitä ylös sieltä, maksaa sitä velkaansa jopa vähemmän kuin ne rahat, jotka on kaivannut ja sitten käytä sitä loppua rahaa johonkin järkevään. Mutta, ja hän ihmetteli, että jos tää on niinku se idioottimaisen juttu ja tälläkin pystytään rikastumaan, jos tätä ei saa tehdä, niin luulisin, että nyt jotain järkeviä investointikohteita löytyisi, mitkä olisi järkevämpiä kuin rahaa hauttaminen maahan. Mutta tällaiset säännöt on olemassa ja se sitten rajoittaa tätä valtion harjoittamaa elvytystä tai järkevää investointipolitiikkaa. Tästä mulla on kuviota, mutta Samu mainitsi tämän, että tämä nykyinen QE-ohjelma on saanut nämä laveat rahamäärät nousuun, niin mulla on siihen liittyen oikeastaan kysymys, johon saat vastata vaikka lopussa. Eli että miten tällainen on päässyt syntymään. Eli tavallaan jos ostetaan näitä valtion velkakirjoja tai mitä tahansa arvopapereita pankeilta tai keskuspankki ostaa näitä pankeilta, niin siinähän pitäisi päästä ainoastaan näiden keskuspankkivarantojen kasvamaan ja te itsessään pitäisi vaikuttaa millään tavalla näihin rahamäärin. Ja tietenkin varmaan tässä salissa kaikki tietää, että rahaa syntyy, kun sitä lainataan pankeista. Ja pankkilainathan edelleen kynsi aika surkeassa lukemassa, että tässä oli jopa negatiivinen, oli sanat, että oli jo vähän päässyt positiivisiin puolelle. Eli sitä kautta että tämä ei ole päässyt syntymään ainakaan tätä talletusten syntymistä. Eli se on syntynyt jotain muuta kautta. Ja mulla on nyt oikeastaan siihen liittyen kysymys tai arvaus on, että eli onko toisin sanoen ostettu näitä arvopapereita myös joiltakin muilta kuin pankeilta. Eli silloinhan tämä rahamäärä tai talletukset pystyy kasvamaan samalla kuin nämä keskuspankkivarannot kasvavat. Eli se on mun kysymys. No joo, eli sitten oikeastaan päästään tähän tien risteykseen ja itse tämän keskustelutilaisuuden aiheeseen, eli elvyttävään kansalaisosinkoon. Nyt on mennyt tätä suoraa tietä ja on harjoitettu tällaista elvytystä rahoitusmarkkinoille, määrällistä elvytystä. Ja tämä luku taitaa olla vähän vaan 1,1 miljoonaa, että se taitaa, onko se nyt jo 1,4 vai 1,5. Joulukuussa julkistettiin tämä uusi tai sen ohjelman laajennus. Eli siinä on ostettu sijoittajilta näitä valtion velkakirjoja pääasiassa ja jotain muita juttuja. Ja edelleen näitä ongelmia ei ole saatu korjattua ja tai se ei ole korjannut näitä ongelmia, mitä tässä nyt on esitetty. Vai pitäisikö sitten meidän ottaa tällainen sivupolku ja lähteä harjoittamaan tätä elvytystä suoraan kansalaisille, eli tämän kansalaisosingon kautta. Ja yksinkertaisesti keskuspankki ei ostaisi näitä arvopapereita enää sijoittajilta, vaan sen sijaan antaisi yksinkertaisesti rahaa ihmisille tai valtiolle kulutettua. Ja mä nyt käyn tässä ihan nopeasti läpi, mitä tästä voisi seurata hyvässä ja huonossa mielessä. Eli mistä tässä koko ideassa on kyse? Elvyttävässä kansalaisosingossa on siinä, että se suunnataan finanssimarkkinoiden sijasta reaalitalouteen. Se on tämän niin kuin idean ydin. En tiedä, onko tuo nimi nyt kaikista se kuvastavin, että Doing for People, tai englannin kielinen lyhenne siitä. Mutta se on tämän idean ydin. Eli se annetaan rahaa joko suoraan kansalaisille tai sitten valtiolle, joka voi sitten sitä kautta harjoittaa elvyttävää
sen, mihinkä nyt näkeekään parhaaksi. Ja mitä tämän ominaisuuksia on, niin se on nimenomaan harkinnanvarainen. Sen takia tämä, mitä me ollaan keksitty suomen kielen nimillä, kansalaisosinko. Eli osinko on vähän niin kuin harkinnanvarainen, paljonko sitä jaetaan. Ja sitten se on väliaikainen. Eli se ei ole mikään pysyvä. Ja ehkä siinä Samun esityksessä ehkä siinä oli joku väärinkäsitys, että sä olit ymmärtänyt, että se olisi joku pysyvä, kun sä olit tehnyt näitä laskelmia, että Sinegrass ulottaa M3-raha-aggregaatti, niin tästähän ei ole kysyä, vaan tämä on tällainen hyvin väliaikainen keino harjoittaa rahapolitiikkaa ja päästä siihen inflaatiotavoitteeseen ja toivottavasti korjataan myös näitä muita ongelmia, mitä on tai puutteita, mitä tässä nykyisessä määrällisessä elityksessä on. No joo, ketkä sitä nyt on kannattanut sitten, mistä tämä idea on tullut, niin tämä ideanahan on aika vanha ja tällaiset aika oikeistolaisetkin tyypit on tätä kannattanut, tätä helikopterirahaa. Milton Friedman, se on varmaan brändännyt tämän idean tällaisena helikopterirahana, eli hän käytti tällaista vertauskuvaa, että tämä helikopteri on kaupungin ylle. Siellä on hirveän määrä rahaa, jolla päästetään ne rahat irti, niin ne tippuu tietenkin ihmisille ja ihmiset juoksee taistelemaan sitä rahoista ja sitten alkaa kuuluttamaan. Eli tämä oli se, niin kuin se idea. Ja Ben Bernanke, eli tämä Yhdysvaltain keskuspankin entinen pääjohtaja, niin puhuu samasta asiasta ja taisi viitatakin sinne viittoon. No, mutta muutkin kannattanut, eli IMF:n entinen pääekonomisti Oliver Blanchard on kannattanut tätä tässä vastikään. Ja sitten Jeremy Corbyn, eli tämä Britannian työväenpuolueen uusi puheenjohtaja, niin hän on kanssa kannattanut, mutta he on kannattanut tätä nimenomaan tällaisiin valtiollisiin infrastruktuurihankkeisiin. Eli se, että valtiolle annettaisiin nämä rahat ja valtio voi sitten rakentaa rautateitä tai tehdä mitä tahansa infrastruktuurihankkeita, mitä nyt koetaan tarpeelliseksi. EKP:n pääjohtaja Mario Draghi kysyttiin eräässä lehdistötilaisuudessa, että mitä hän on mieltä tällaisesta ideasta, niin hän ei ainakaan poissulkenut tätä siinä vastauksessaan, että hän sanoi, että pitää selvitellä ja jatketaan tällaista. Mutta ei sanonut, että ei tule kyseeseen, mikä tietenkin on ihan positiivinen asia. Tätä saatetaan jopa toteuttaa. No mitä hyötyä tästä nyt on, niin tietenkin se, että päästään näistä nykyisen määräisen elvytyksen haitoista eroon tai puutteista. Eli inflaatiotavoitteen täyttäminen on hyvin helppoa. Jos ihmisille antaa rahaa, niin kyllä ei varmasti sitä kuluttaa melko suurenkin osan ja sitä kautta varmasti päästä siihen inflaatiotavoitteeseen aika helposti. Kysynnän lisääminen tietenkin kanssa, eli talous ja ei välttämättä enää mateellisen jälkeen tai tuskin mateellisen ja sitten tietenkin työttömyyskin lähtisi laskuun selvemmin ainakin osakekuplia se ei pääse synnyttämään, eli ei enää sinne rahoitusmarkkinoille pumpata sitä rahaa, vaan pumpataan suoraan reaalitalouteen, niin sitä kautta se ei ainakaan pääse synnyttämään osakekuplia niin helposti tai tuskin pääse synnyttämään osakekuplia. Sitten tietenkin se lisää myös tasa-arvo, eli jos kaikille ihmisille jaetaan tasaan jotain rahaa, niin sehän nyt määritelmällisesti aika tasa-arvoinen teko, eli siinä kohdellaan kaikkia ihmisiä aika yhdenmukaisesti. Siitä tietenkin voi kiistellä, että koskeeko nyt sitten myös alaikäisiä vai ainoastaan aikuisia ja koskeeko eläkeläisiä ja niin edelleen, ja missä se ikäraja kulkee, mutta ideana tämä on aika tasa-arvoon lisäämiseen puolta. Ja sitten tietenkin viimeisenä ja ehkä Euroopan kontekstissa kaikista tärkeimpänä on tämä finanssipoliittisten rajoitteiden välttäminen. Eli sen sijaan pystytään välttämään nämä finanssipolitiikan rajoitteet, eli se, että valtiot ei saa elvyttää, vaikka sijoittajat maksaisivat valtiolle siitä, että ne lainaa rahaa, niin tätä kautta pystytään oikeastaan kiertämään. Eli annetaan suoraan yksityiselle sektorille, niin sitten ei tarvitse näitä finanssipolitiikan rajoitteista kautta. Eli jos annetaan kaikille ihmisille, niin sitten tällaisia sääntöjä ihmisesti voi mikä kieltää sen. Okei, no sä pääset siis siihen. Ja sitten tietenkin viimeisenä pointtina, niin se on ilmaista rahaa, eikä kauan ei ilmaista rahasta yhteensä. No joo, mutta tietenkin siinä on myös jotenkin haasteita. Mä nyt käyn kuulemaan haasteen läpi. Mä luulen, että Teppo ja Eetu ehkä kertoo lisää näistä hyvistä puolista. Mutta eli ensinnäkin tämä mitoitusvala. Haaste, eli kuinka paljon, sitten miten se vaikuttaa velkaantuneisuuteen ja sitten kolmantena, että mitä se tekee keskuspankin taseen. Nyt yritän käydä nämä nopeasti tässä. Eli ensinnäkin mitoituksena on tietenkin liian suuri kansalaisosinko, niin johtaisi tietenkin aika suureen inflaatioon ja se inflaatio tulee tietenkin ylimitoitetuksi. Ja nykyinen tämä määräisen elvytyksen ohjelma on 100 miljardia ja sitten joulukuussa julistettiin
360 miljardin euron lisäpaketti, eli tuollainen vajaa 500 miljardia. Ja mitä se tarkoittaisi, jos se jaettaisi tasaan jokaiselle euroalueen asukkaalle, niin se olisi 4300 euroa per nuppi kaikille, eli huomioiden myös lapset ja eläkeläiset ja kaikki euroalueen asukkaat. Ja esimerkiksi jos 1,5 vuoden ajan se antaisi kaikille ihmisille, niin se tarvitsisi 240 euroa kuussa. Onko se liikaa? Niin ehkä. Eli toisin sanoen, että jos sama raha jaetaan tuonne rahoitusmarkkinoille ja sama raha reaalitalouteen, niin luultavasti ne reaalitaloudelliset, tai se vaikuttaa huomattavasti enemmän siellä reaalitaloudessa, jolloin siis ehkä pääsisi syntymään liian korkea inflaatio tämän seurauksena, joten ehkä se summa pitäisi olla alhaisempi, ja en osaa sanoa, mikä se oikea sopiva summa voisi olla, mutta sen tietenkin pitäisi perustua laskelmiin ja tietenkin myös kokemuksiin ja kokeiluihin. Eli sitä pitäisi vain yksinkertaisesti lähteä kokeilemaan, että antaa vähän ja se nyt ei ainakaan voinut vielä, jos antaa ensin vähän ja sitten sitten kotitalouksien velkaantuneisuuteen, eli miten se velkaantuneisuuteen vaikuttaa, niin täällä näkyy tämä kotitalouksien velka suhteessa niiden käytettävissä oleviin tuloihin, niin se rikkoo kaikkien aikojen ennätyksiä tällä. Ja tietenkin yksi ongelma on se, että miten se vaikuttaa siihen. Ja tietenkin jos paljon on velkaa, niin se on ylipäätään talouden vakauden kannalta voi olla ongelmallinen. Eli siinä tällaiset rahoitusmarkkinoiden vakaus saattaa joutua koetukselle. Eli mitä tämä tekisi sille? Niin siinä oikeastaan on aika vaikea sanoa, mitä tämä kansalaisosinko tekisi tälle velkaantuneisuudelle. Se voi joko vähentää sitä tai se voi lisätä. Eli tietenkin kun ihmisille antaa rahaa, niin heillä on enemmän rahaa maksaa niitä vanhoja velkoja pois, jolloin se tietenkin vähentää sitä velkaantuneisuutta, mutta tietenkin siinä on myös se toinen näkökulma, eli jos on enemmän tuloja tai saa rahaa, niin sitten on taas enemmän rahaa, mitä voi vivuutta, eli voi ottaa vielä enemmän lisää velkaa. Eli se on vähän semmoinen 50-50, en osaa samaan kummaan se johtaisi, ja siinä olisi varmaan ihan mielenkiintoista tutkia lisää. No sitten vielä viimeinen, eli mitä se tarkoittaisi keskuspankin taseen tasapainottamisen näkökulmasta, eli tase nimensä mukaisesti täällä aina tasapainossa, niin tavallaan tässä nykyisessä määrässä elvytyksessä sekä tässä kansalaisosingossa, niin molemmissa luodaan rahaa. Nykyisessä on luotu keskuspankkivarantoja, mutta ilmeisesti myös riippuen tästä saman vastuksesta, niin myös sitten näitä pankkitalletuksia. Mutta sitten tässä elvytyksessä kansalaisosingossa niin luodaan molempia. Ja nykyisin tämä taseen tasapainottaminen on hyvin helppoa, eli se tietenkin tasapainottuu automaattisesti sillä finanssivarallisuudella, mitä se keskuspankki ostaa. Ja, mutta sitten kansalaisosingossa tämä ei olekaan ehkä niin selvää, eli tuleeko sitten jotain taseongelmia. Niin tässä nyt on tämä nykyisen määrällisen elvytyksen tasevaikutus, eli sinne se ostaa keskuspankki ensin. Ei ole mitään, ja sen jälkeen on valtion velkakirjoja sillä tasessa, ja sitten se kirjaa sen pankkien tilille myös rahaa 10 tonnia keskuspankin rahaa. Tämä on hyvin yksinkertaista. No sitten jos tätä annettaisiin suoraan valtiolle, tietenkin EU:n säännökset kiertää, Maastrichtin sopimus tietää sen, että EKP ei saa ostaa, tai kansalliset keskuspankit ei saa ostaa suoraan valtiolta velkakirjoja, joten tämä vaihtoehto käytössä suljettu pois, mutta sama juttu senkin taseeseen ilmestyisi keskuspankin taseelle näitä valtion velkakirjoja ja sen sijaan, että se kirjoittaisi pankkien tilille 10 tonnia, niin se kirjoittaakin valtion tilille 10 tonnia ja siinä on rahaa käytettävissä. Mutta niin kuin sanoin, niin se oli jotain kiellettyä. Ja sitten tässä viimeisenä, jossa tämä kansalaisosinko annetaan nimenomaan sen kansalaisille, niin siinä on sitten kysymysmerkkiä, mitä sen kirjoitetaan. Totta kai tämä nyt on vaan tällainen poliittinen päätös tai tavallaan vähän innovointia vaatii, eli sinne voidaan keksiä jotain, että kirjoitetaan nyt sinne vaikka kansalaisosingon vastaajaa tai joku tällainen, ihan sama mitä sinne kirjoitetaan vastaajan puolella. Eli se tavallaan mielikuvitus on sitä varrella. Mutta ei varmaan löydy heti valmista vastausta siihen, että mitä se siellä olisi. Ja tietenkin mitä tänne toiselle puolelle tulee, niin täällä edelleen pankkien tilille kirjoitetaan tämä 10 tonni, mutta tietenkin pankit kirjoittaa sitten niiden asiakkaiden tilille kanssa ne summat, mitä tästä kansalaisosingossa on jäänyt. Eli tässä ei ole esitetty niitä ihmisten pankkitilejä tässä asiassa. Tietenkin jos ihmisillä olisi pankkitilit siellä keskuspankissa, niin sitten se voisi olla suoraan ihmisten keskuspankkivara kasvaisi, mutta näin ainakaan nykyjärjestelmässä on
mutta periaatteessa näitä ei suunnitella idean kannalta. Eli tähän pitäisi saada jokin näköinen vastaus, mikä tämä on. Tietenkin tässä on toinen vaihtoehto, että sinne ei kirjoita yhtään mitään, ei kosketakaan siihen varallisuuspuoleen, mutta kirjoitetaan yksinkertaisesti miinusmerkkiä omaan pääomaan. Eli omaa pääomaa vähennetään ja kirjoitetaan ihmisten tilille 10 tonni tai pankkien tilille 10 tonni, joka pankit antaa sen sitten ihmisten pankkitileille. Niin omasta pääomasta vähennetään, mutta tässäkin saattaa olla EU-säädössä tulla vastaan. Eli siellä on säädetty, kuinka paljon EKP:llä pitää olla omaa pääomaa, ja jos sinne kirjoitetaan jotain miinusmerkistä, niin sitten se tarkoittaa sitä, että valtiot pitäisi sinne laittaa lisää rahaa takaisin. Eli tietenkin se voi sitten valtiot yksinkertaisesti laittaa sen. Mutta tämä on toinen vaihtoehto, miten me pystyy sopeuttaa. Mutta joo, eikö mulla sitten enempää näitä kaavoja ole? Oliko mulla vielä joku kysymys tässä? No joo, tuohon mä vastasinkin, että se ei muuta tätä pysyvästi tää. Niin, no se oli vielä sellainen kysymys Samulle, eli sä esitit, että tämä keskuspankin tase kasvaa pysyvästi tämän niin sanotun setelirahoituksen myötä, ja se johtaa inflaatioon. Niin, ja mun kysymys on se, että mikä tämä mekanismi on, miten se johtaa inflaatioon, koska sehän tällainen keskuspankkivarantojen kasvu niin ei suoraan välity millään tavalla sinne ihmisten ja yritysten alussa pitämiin rahamäärin. Eli sillä ei ole siinä mielessä mitään merkitystä. No joo, eli tässä mun esitys. Kiitoksia.